Luxemburgin suurherttuakunta, Ranas Grandduke de Luxemburg, Saks Luxemburg, Luxemburgiksi Grossherzogtum Letzeburg on noin 500 000 asukkaan perustuslaillinen suurherttuakunta ja sisämaavaltio Länsi-Euroopassa. Sen naapurimaat ovat Ranska, Belgia ja Saksa. Luxemburg on Euroopan unionin pienimpiä jäsenvaltioita. Sen pinta-alasta 2586 neliökilometriä. Noin 2/3 on alavaa maatalousseutua, mutta pohjoisin 1/3 on vuoristoista Ardennien aluetta. Vuosisatojen varrella maa on ollut välillä itsenäinen herttuakunta, mutta usein osa naapurimaitaan Ranskaa, Saksaa ja Alankomaita. Luxemburg on toiminut aktiivisesti Euroopan unionissa alusta alkaen, ja monien kansainvälisten elimien päämajat ovat Luxemburgissa. Maan vauraus syntyi aikoinaan terästeollisuudesta, mutta viime vuosikymmeninä pankkitoiminta on noussut tärkeämmäksi.